No niin, ja suuri kiitos kaikille. Seuraavaksi vielä pääsee kahvittelemaan. Me jäädään tänne hetkeksi tätä purkamaan vielä ja tutustumaan projektoriinkin, jos haluaa, niin pääsee vielä tässä. Aukastaan nyt vähän ovia ja... 1953 vuodelta tämä linjamaito. 53. Vuodelta on filmi. Toivottavasti nautitte elokuvasta ja oikein hyvää kesän jatkoa. Kiitos. Käykää vielä kahvittelemassa. Aivan mahtavaa. Hienoa. Kiitos, että olette tullut ja hyvää kesää. Kiitos teille. Se oli oikein, tuntuin jäällä näin. Saulo. Haara. Kiitoksia teille. Oletko siellä käynyt katsomassa ennen vanhoja filmejä? Hirveän vähän. Hirveän vähän, niin kuin on pelkästään yöllä. Kyllä mä siirryn tunne ja laulun ja teemme ennen kävi. Silloin kun mä olin vanha, niin